Tämä edunvalvonnan kannalta se olisi luottamusmiesorganisaation murentuminen. Palkkapoliittisesti se olisi TESissä vaihdettuvan palkan alenema tehtävänkohtaisessa palkassa. Näitä kumpaakaan me ei missään nimessä voida hyväksyä. Näistä on monta kertaa sanottu ja kirjoitettu ja puhuttu, että meidän pitää silloin saada oikeasti joukkovoimaa siihenkin liikkeelle. Silloin se ei auta, että jokainen omalla paikkakunnallaan toimii, vaan silloin täytyy tulla sinne, minne liitto pyytää mielenosoituksiin. Kuinka moni luulee, että oman ammattiosaston jengi olisi lähdössä mittavaan mielenosoitukseen, jos TESit vaihtuu todella paljon heikommiksi? Joo. Yleensä raha on sellainen, joka saa ihmiset vaihtumaan. Mä oon aina sanonut, että niin kauan aikaa, kun meidän jäsenillä on se tilanne, että just ennen, viikko ennen palkkapäivää on vielä satanen tilillä. Silloin aletaan katsoa työn kuormitusta enemmän ja sen työn kehittämistä. Mutta jos viikko palkkapäivän jälkeen on nolla tilillä ja tehdään hitosti duunia, niin meidän jäsenet miettii, että mikä tässä on järkevä. No, tämä meidän neuvotteluaikataulu on tosiaan semmoinen, että meille tulee joulukuussa todennäköisesti nämä tavoitteet pöydälle, eli saadaan myöskin työnantajapuolen tavoitteet tälle neuvottelukierrokselle, ja samoin me annetaan sitten omat tavoitteemme KT:lle tuossa joulukuun aikana. Ja nyt, koska tässä tulee varmasti aika vaativa kierros. Meillä tulee olemaan siellä se palkankorotus, josta me halutaan vähintäänkin sama taso kuin mitä sinne teollisuusliittojen puolelle tulee. Ja yleiskorotuksena, mikä ei tule käymään työnantajalle, sitten me halutaan sitä lomarahakompensaatiota, se jaksotyöuudistus. Ja sitten höystettynä vielä tällä sopimustavoitteella, niin tästä ei tule mikään läpihuutojuttu. Ja todennäköisesti me voidaan tarvita tammikuussa jonkunnäköistä rymistelyä olen tähän laittanut, niin sitten kysyn vähän samaa kuin Silja, että oletteko valmiita? Hyvä. Ja juuri nyt on ministeri saapunut paikalle, eli tervetuloa Annika Saarikko. Sä voit aloittaa saman tien varmaan. Eli tervetuloa. Meille on tosiaan nyt sitten Annika Saarikko luvannut kertoa tästä ajankohtaisesta sote-tilanteesta ja tämähän on sellainen asia, mikä meitä kaikkia kovasti kiinnostaa, niin kuin varmasti hyvin tiedät. Eli tervetuloa. Tämä valinnanvapaus tarkoittaa. Kysymyshän on niin kuin vähän filosofinenkin periaate palveluissa. Osa valinnanvapautta on se, että ei tarvitse valita. Sekin on valinnanvapautta. Siihenkin järjestelmässä pitää olla oikeus. Ja siinä tulee olemaan oikeus. Se on yleiseurooppalainen trendi. Ruotsissa valinnanvapaus on ollut voimassa kymmenkunta vuotta. Ja riippuen täysin, ketä asiantuntijaa Suomessa Ruotsista kuunnellaan, saamme aika erilaisia arvioita siitä, miten järjestelmä on toiminut. Selvää on, että sielläkään siitä ei tullut kertaheitolla hyvä. Ja esimerkiksi maakuntia vastaavilla maakäräjillä Ruotsissa, jokaisella on vähän omanlainen sovellutuksensa siitä, miten raha kulkee sen valinnanvapauden mukana, niin sanotut korvausperusteet meistä ihmisistä. Tähän kaikkeen myös linkittyy tiiviisti keskustelu siitä, että nytkö tulevat markkinamiehet ja vievät kaiken, ja nytkö ne yksityiset sitten tänne ryntäävät. Jonka äärellä joudun itsekin kuntapäättäjänä toteamaan, ei voi rynnätä, jos on jo täällä. Ja mikä oli se ehkä perustavalaatua oleva muutos siihen kevään esitykseen? Niitä on keskeisimmin kaksi. Kohta yksi. Perustuslakivaliokunnan lausunnon myötä valinnanvapaus on vaiheistettava voimaantulonsa osalta paljon maltillisemmin kuin alun perin ajateltiin. Nyt kun koko sote-maakunta aloittaa vasta vuonna 2020. Valinnanvapaus ei astu kertarysäyksellä voimaan ja sitä kautta niin kuin tee rappiota ja riskiä julkiselle tuotannolle. Vaan se vaiheistetaan useamman vuoden ajalle niin, että vaikkapa nuo sote-keskukset aloittavat vuonna 2021.
Ja toinen keskeinen muutos liittyy ehkä vähän hallinnollisemmin, mutta minusta aika perustavalaatua olevan niin kuin lähtökohdan kautta julkiseen palvelutuotantoon. Sitä on aina oltava maakunnalla itsellään. Palveluita ei ole pakko, eikä niitä edes voi kaikkia yhtiöittää. Nyt pitää päästä eteenpäin. Pitää tehdä päätökset, ja ne on perustuslaillisesti arvioitu valtaosaltaan nyt ja valinnanvapauden osalta vielä ensi keväänä. Nämä lait on hyväksyttävissä eduskunnassa ensi keväänä. Muutosepävarmuutta on aina, epäluottamusta, epätietoisuutta on paljon. Ja tätä kaikkea on lupa lausua ääneen, koska sillä myös huoli vähenee ja muutosvarmuus lisääntyy siitä, että se suunta ja valittu suunta on oikea tai vähintäänkin oikean suuntainen. Se on selvää, että nykyiselleen ei voi jäädä, jotta aikaa keskittyä vanhuspalveluiden laatuun ja sisältöön, jotta aikaa keskittyä parempaan johtamiseen, painopisteen muutoksessa lapsiperhepalveluissa ennaltaehkäisyyn, laitosvaltaisuuden purusta toimivaan kotihoitoon vanhuksille, vammaisten YK-sopimuksen toteuttamiseen siten, että yhdenvertaisuus ja ihmisoikeudet ovat oikeasti läsnä vammaispalveluissa. Jotta tälle kaikelle jää aikaa, rakenne on vietävä valmiiksi. Teen tämän kaiken eteen parhaani. Kiitos ja mukavaa päivää teille. Mutta muutamia kommentteja näihin ministerin puheenvuoroihin ja kommentteihin. No, suuri kysymys on se, että tuleeko tämä muutos ja meneekö nämä lait läpi. Niin, no, mä oon siitä ihan varma, että muutos tulee, aivan varmasti, mutta minkälainen se muutos on ja koska se tulee, niin ne on täysin auki. Sitten siitä mä oon myös 99-prosenttisesti varma, että tuo valinnanvapauslaki siinä esitetyssä muodossa, missä se nyt saatiin lausuntokierrokselle viime viikolla, niin se ei tule menemään läpi. No sitten näihin varsinaisiin asioihin, tähän valinnanvapauslain asioihin. Siellä mä oon poiminut tässä ihan suoria tekstejä nyt sitten. Siellä on lakipykälistä tai sitten tuolta lain yksityiskohtaisista perusteluista. Tämä on tuttu lause tuolta poliitikoilta, kun ne telkkari uutisissakin sanoo, että nyt köyhäkin saa valita ja maksaa vain asiakasmaksun. No onko se totta? Siellä valinnanvapauslain 24 pykälä, siellä on tämä asiakasseteli, mistä ministerikin mainitsi, ja siellä määrätään, että asiakassetelin arvo on määriteltävä siten, että asiakkaalla on tosiasiallinen mahdollisuus valita sillä maakunnan hyväksymä palveluntuottaja. No tähän kuulostaa hirmu hienolta. Siellä perusteluissa kuitenkin lukee näin. Asiakas maksaisi asiakassetelillä annettavasta palvelusta vain sosiaali- ja terveydenhuollon asiakasmaksuista annetun lain mukaisen asiakasmaksun. Asiakas voisi halutessaan käyttää omia varojaan. Huom. Halutessaan voi käyttää omia varojaan ja maksaa asiakassetelin arvon lisäksi itse lisäpalveluita. Tällöin hän itse maksaisi kokonaan ostamansa lisäpalvelun hinnan. No, tässä tämä on. Eli yhteiskunta tarjoaa näkkärin, ja jos sä haluat siihen voita ja leikkeitä, niin ne maksat itse. Se on suomennettuna tuo juttu. No, mitäs nämä lisäpalvelut sitten voisi olla? Siellä yksi esimerkki löytyy siellä. Siellä lukee näin, että valinnanvapauslain yksityiskohtaisista perusteluista löytyy tämä maininta. Tämä tulisi kyseeseen esimerkiksi hankittaessa sairauden, hoitojen aiheuttaman hiustenlähdön vuoksi peruukki. Asiakassetelin arvon pitää mahdollistaa asiakkaan tarvitsemaan tavanomaisen perukin hankinta. Asiakkaalla olisi kuitenkin halutessaan mahdollisuus hankkia kalliimpi perukki. No, tämä on joku minunlainen nahkakuula on jonkun kirjoittanut nämä tämmöiset lauseet. Mutta tämä vie ihan sivuraiteelle. Siis tämä on ihan oikein. Joo. Ensimmäinen sote-esitelmä, mikä on mielenkiintoinen. Ensimmäinen sote-esitelmä, mikä on mielenkiintoinen, tuli kommentti täältä eturivistä. No, se on kiva, että viihdytte. No, mua itketti, kun mä luin näitä esityksiä. Mutta
Mutta sitten vakavampaa asiaa. Siis, mutta miten, jos nämä lisäpalvelut olisikin kirjoitettu sinne näin, että asiakaspalveluissa annetaan henkilökohtainen budjetti tai asiakasseteli, jonka arvo on 110 euroa vuorokaudessa. Esimerkiksi ostetaan niitä asumispalvelupaikkoja vanhuksille. Sitten, jos asiakas haluaa toisen hoitopaikan, niin lisäpalveluna omalla rahalla 50 euroa pitäisi olla siihen. Eli 50 euroa vuorokaudessa, se tekee sitten sen, kun kertoo kolmella, niin 1500 euroa kuukaudessa. No, siihen mä olen itse keksinyt tuonne, että mainos laitetaan, että meillä myös ulkoilu- ja viriketoiminta sekä useita ateriavaihtoehtoja, mutta se maksaa se 50 päivässä lisää. Mutta tämä on ihan realismia. Näinhän se tulee menemään. Tulee heti tämmöinen pointti, jos raha löytyy. Eli välttämättömät tukipalvelut kotiin ja siinä viikossa tietty minuuttimäärä, se määritellään siellä sitten. Ja ruoka kotiin jääkaappiannoksena esimerkiksi kerran viikossa. Sitten jos sä haluat sen päivittäin lämmitettynä, se on lisäpalvelu. Tästä on Keski-Pohjanmaalla, joku uutinen oli tuossa tänä vuonna väännetty jossain näistä, että pistetäänkö nämä kylmänä vai lämpimänä. Jos lämpimänä, niin maksaa. Nämä ei lue nyt nämä esimerkit siellä, mutta nämä olisi paljon parempia, että ne olisi kirjoitettu tällaiset esimerkit sinne. No sitten tämä valvonta. Eli meille on nyt tulossa sitten tämmöinen luova, se nimi on tämä uusi lupa- ja valvontavirasto. Mutta siellä on nyt taas tekstejä sitten näistä hallituksen esityksistä. Mutta sitten tämä helmi täällä pohjalla. Maakunta voisi ennen hyväksymispäätöstä tarkastaa suoran valinnan palveluntuottajan ja sen palveluyksiköiden toiminnan ja toimitilat. Tarkastusta ei kuitenkaan saisi suorittaa pysyväisluonteiseen asumiseen käytetyissä tiloissa. Tässä nimittäin on perustuslaissa turvattu kotirauhan suoja ei ulotu liikehuoneistoihin tai vastaaviin yritysten tiloihin. Eli jos nyt mietitään, sit mitä tämä käytännössä tarkoittaa, ei sinne päästä katsomaan näitä palveluasuntoja, tehostettua palveluasumista, kotihoitoa. Siellä saa toimia mitä vaan, tarkastaja pysyy pihalla. Ei ole mahdollista, ei, sinne ei saa mennä. No, johtopäätöksiä tästä laista. Tämä on hyvin monimutkainen ja sekava. Se on paperilla sitä ja se on tässä jo lainsäädäntö- ja suunnitteluvaiheessa hyvin vaikea. Ja mitäs sitten, jos tämä sattuu menemään eduskunnasta läpi, niin sitten kun käytännössä tämä tulkitaan, niin sen jälkeenhän siinä onkin sitten riemussa pitelemistä. Ja sitten nämä nyt kaikki myöntävät, kaikki toimijat, myös hallituksen vastuuministerit sanovat, että väistämättä nämä terveydenhuollossa nämä kustannukset tulevat nousemaan. Ja se raha on pois nyt sitten täältä vanhustenhuollosta, kotihoidosta, vammaispalveluista. Siellä pitää pärjätä sitten pienemmällä. Ja sitten jos pidetään se 3 miljardin säästötavoitekin siinä vielä voimassa, minkä Valtiontalouden tarkastusvirasto pitää täysin mahdottomana, niin onhan tämä aika uhkaava tilanne.